siellä vissiin ole enää niitä pölkkyjä sitten, koska niillä ei ole. Pitäisiköhän se kuvaa? Ensi vuonna on sitten hirveä määrä porukkaa. Hirveä. Että ne näkee Vuorumissa, kun täällä on lettuja paljon. Ei no. Pete joutuu tynnärillä kantaa. Ja nyt sitten tarkat ohjeet sille varrenpitäjälle annetaan, että saa YouTubeen hyvät letunpaisto-ohjeet. Miten se pitää Seppo tehdä? No Seppo. Sitä ei pysty selittämään, se pitää itse vaan, se on monen pitää vuoden tuntea. kokemus. Niin se on. Kymmenien vuosien kokemus täytyy sanoa. Eräällekin kerholaiselle yritettiin tätä opettaa, mutta eihän sitä mitään tullut. Joo, eikä se ei sitä kerralla opita. Joo, ei kannata masentua niin paljon, että kyllä sen oppii kun tarpeeksi harjoittelee. Täytyy ajaa harrikalla vuosia ennen kuin Kyllä. Ei kun annetaan sulle kotiläksyksi, nyt saat lettuja opetella paistamaan. Se pitää ensinnäkin hyvin olla tuosta irti ja sitten se pitää olla sen verran kypsä, ettei se enää. Ja se pitää sopivalla lämmöllä paistaa, että se ei pala. Pala ennen kuin se jähmettyy tuo. Joo. Siellä. On siellä. Tää oli tosi rapea. Joo. Joo, se oli. Se varmaan on aika. Niin, aika. Se oli Niklaksen reseptillä tehty. Nyt kun vielä Nypsytyksellä, Niklaksen nypsytyksellä. No nyt tuli vähän tummakuokin varman päälle. Niin Ihan hyvä. Vähän paineita nyt. Ei, no joo. No. ajattelin, että se ettei vaan hajoa. Lettu tummakon pystymetsäinen. Tummat letut. Niin. Ei parempi se on, että se vähän tummakko. On se. Kuka tykkää tummasta, kuka vaan. Niin. Lähetin Sorosepille kuvan. Aha. Turhaa lähetit Seppille, sillä ei ole niitä asetuksia siinä puhelimessa, ei se saa sitä auki. Ai jaa. Joo, On kokemus. on kokemus. Kohta se soittaa sulle ja sanoo, että mitä sä oot lähettänyt ja muuta. Mitä? Hei, kuka ottaa? Kuka on ilmaksi? Ei jaksa. Minäkin oon ilman. Nipa. Laitetaanko Nipalle? Joko kerkki minä, ei tässä ole mitään. Tuolla on vielä 2 pussia. Voi että. Ei letut lopu ihan heti kesken. Onko siellä vielä mä voin kohta ottaa. Rakennusaineita riittää vielä. No ota sä välillä. No,